Niin, tänään on 13. päivä maaliskuuta vuonna 2000 ja me vietämme itse asiassa talvisodan päättymisen 60-vuotismuistopäivää. Pätkerää päivää. Joo, me istumme tässä minun työhuoneessani. Nimeni on Börje Bruas ja minä suoritan tämän haastattelun ja haastateltavana on Åke Björklund, joka on ollut mukana molemmissa sodissa, sekä talvisodassa että jatkosodassa, pääasiassa rannikkopuolustuksessa, mutta on osallistunut myöskin Suursaaren valtaukseen sekä Teikarin saaren taisteluihin. Nyt mennään sitten näihin kysymyksiin ja tämä ensimmäinen kysymys kuuluu näin, että olivatko sodan ennusmerkit näkyvissä, kun Saksa miehitti Tšekkoslovakian keväällä 1939. Muistatko tämän tilanteen? Mitä sinä silloin ajattelit? Kyllä mä veikattiin silloin, että sota syttyy. Joo. Kyllä minulla oli sellaiset nämä tuttavat, mun enot ja muut kaikki, niin ne oli kaikki, kun oli sen linjan miehiä, niin kuin sanotaan, niin kyllä ne kaikki katselivat sitä asiaa siltä kummalta, että sota tästä tulee. No. Mutta ajattelitko myöskin, että Suomi joutuu sotaan? Niin, kyllä siinä meillä oli ainakin valmius tehty, lähdettiin siihen pohjaan, että joutaa sotaan. Joo. No sitten nämä linnoitustyöt alkoi Kannaksella syksyllä 1939. Onko sinulla niistä mitään muistoa? Ei mitään muuta kuin se komia paraatti Viipurissa. Niin, silloin kun se YH oli. YH, joo. Ai se, siinä oli Viipurissa. Minä olin siellä kattomassa siellä Kannaksen maantieltä. Olin ihan lähellä Mannerheimia. No mitä ihmiset ajatteli silloin? Silloin ei uskottu kyllä sotaa niin, vielä. Niin. Silloin kyllä vielä oletettiin, että menee täältä. Joo. Kyllä, niin se kai oli juu. No milloin sinä sait LKP-määräyksen vai, no tämä kysymys saattaa nyt olla, sinä menit varmasti vapaaehtoisena sitten. Niin, minä hain vapaaehtoiseksi sinne Uuraan merisuojeluskuntaan. Joo, ja tämä tapahtui? Se oli kai syyskuussa 1939. Joo, ennen kuin sota oli syttynyt, joo. Koska minä lokakuussa olin jo sitten sisällä siellä suojeluskunnassa niin koulutuksessa. Niin, no mitenkäs niin sinä olet nuori silloin vielä. Olit 16 vuotta. Olitko jossakin työssä vai olitko koulussa vielä? Minä olin silloin juoksupoikana, ei minä taisin olla niin kuin apulaisena jo silloin Itä-Suomen rautakaupassa. Niin. Joo, mutta sieltähän minä läksin kiireesti. Että oli helppo lähteä, ei tukaanpano vastaan. Joo. Entäs vanhemmat, eikö ne? No minullahan äiti niin oli siis se, joka minusta vastasi, niin hänellähän tämä paikallispäällikkö Vaittinen joutui sitten vakuuttamaan, että minä en joudu rintamalla. Jaha, äiti oli kuitenkin huolissa. Niin no se, kun meistä oli kaatunut, tai tämä mieshän ei ollut silloin vielä, mutta hän katsoi, että kun meitä on kaksi poikaa vaan, että... Niin. No minkälaiset kotiolot, teillä ei ollut kotitöitä sitten semmoisia, mitkä olisi vaatinut? Ei, me oltiin, äitini oli mennyt uusiin naimisiin ja minun isäpuoleni oli tuommoinen liikemies, joka oli ostanut ison talon ja ruvennut remonteraamaan sitä Viipurissa. Meillä oli taloudelliset tulot aika hyvät. Niin. No sitten näissä silloinhan tapahtui semmoista, otettiin hevosia ja autoja, sinulla tästä ei ollut. Meillä ei ollut mitään niistä, koska me oltiin kaupunkilaisia. Niin, eikä elintarvikkeiden takavarikoinnista tapahtui. Me oltiin niinku eri, joo. Ei sitä linjaa. No silloin kun tulit sitten sinne Inttiin, niin saitko varusteet, minkälaiset varusteet? Sain suosikuntavarusteet. Ihan kaikki? Kaikki, mitä kuuluu. Ja ase oli. Ja paitsi tuo tornisteri mulla oli ensin ja sitten minä sain satularepun, sain oman, jota minä piti molemmat sodat. Niin, ja minkälainen pyssy sinulla? Mulla oli ensin tämä
italialainen terni. Joo, joo. Ja sitten tuli suomalainen pystykorva. Ja se suomalainen pystykorva mulla oli, kun mä olin suosikuntalainen koko aika, niin se oli mulla ihan 41 sinne, kun mä läksin sitten sinne vapaaehtoisena niin kuin armeijaan. Niin joo, se oli mulla mukana siinä. No minkälainen porukka tämä oli, mihin sinä silloin joudut? Oliko ne tuttu ennestään? No, jollain tavalla tuttu, mutta kyllä nuori oltiin kaikkia ja koululaisia, voi sanoa. Ja sitten nämä kouluttajat oli ainoastaan, oli sanssareita oikein. Me saatiin vanhana ja alokas koulutus. Niin, niin. Oliko ne toisetkin pääasiassa sitten vapaaehtoisia? Oli, suurin osa oli. Minulla on kyllä valokuvakin sinne tällaista porukasta. No, minkälainen henki oli tämmöisessä porukassa? Meillä oli aika hyvä henki, paitsi tietysti niin kuin kaikkialla aina oli, että nämä sanssarit olisi tapettu heti. Niin. Ne olisi tapettu heti, jos olisi vaan saatu. Niin. Joo. Kyllä, kyllä. No, missä vaiheessa joudut sitten niin kuin kosketukseen sotatoimien kanssa? No oikeastaan se alkoi siitä, että silloin kun sota syttyi, niin me oltiin silloin vielä Ravansaarella siellä suosikuntatalossa, oltiin majoitettuna niin siinä alkoi ne ensimmäiset pommituslennot Viipuri, kun meni yli, niin me oltiin sitten suuret sankarit ampumassa niitä lentokoneita. Aliluutnantti Simojoen komennuksessa. Senkin minä muistan. Joo, joo. Hän kaatuikin sitten. Joo. Ja sieltä sitten me lähdettiin tänne Koivistolle koulutukseen. Meidän piti, niin kuin siellähän se taistelukoulutus. Ja sieltä me jouduttiinkin sitten aika pian sinne saarenpäähän. Niin kutsuttuun rannikkopuolustukseen, rantapuolustukseen, kun silloin yrittivät nämä revoluutsia ja tämä marat. Ne aloitti sen ensimmäiset yritykset sinne niin kuin tykistötulella. Joo. Ja sitten hän otti sen kovemman satsin, se seuraavan, me oltiin silloin taas siellä. Siinä jouduttiin niin kuin suoraan sitten tykistötuleen, että oltiin tosi lirissä, kun saatiin. Tuli 1000 kilon pommit ja tuli kaikki sinne saareen. No missä vaiheessa ensimmäinen kaatunut? Se oli meille juuri tästä ensimmäisessä satsissa se keituri Veikko. Hän oli meidän ensimmäinen kaatunut. Ja sitten seuraavat kaatuneet meiltä tulikin meidän porukasta vasta sitten, kun oltiin Muurilassa. Joo, no miltä se tuntui tää? Se on, no totta kai se oli 16 kesäiselle, se oli ikävä tunne. Niin. Tämä oli vielä minun samasta ryhmästä kuin minä, tämä keituri ja jollain tavalla, niin sitten kun siellä samaten Muurilassa, niin sieltä meni just tästä meidän ryhmästä meni se ensimmäiset, minun ryhmänjohtaja ja näin kaatui, niin se oli vähän semmoinen. Olihan siinä siis niin kuin tavallaan nämä pojat oli useat tuttuja, kun oli uuraalaisia. Niin. Mutta ei sillä viisi ollut, että niin kuin hyvä henkilökohtainen kaveri ennen kuin vasta sitten, kun se Vattilan joukko oli kaatunut, niin hän oli sitten se. Mitäs tässä nyt oli sitten vielä? Niin, sitten tässä kysytään tästä lääkintämiesten työskentelystä. Millä tavalla teillä oli hoidettu se? Oliko teillä? Minä epäilen, että täällähän meillä oli saaren päässä, siellähän oli ilman muuta lääkintäporukka, mutta sehän meillä ei niin kuin sitä tarvittu kuin tämä yksi. Meillä ei siellä haavoittunut ketään muuta kuin tämä kaatu, ei tuli. Niin mutta että sitten Muurilassa, niin siellä minä luulen, että entinen S-ryhmentin, mehän oltiin sen apuna. Joo, kyllä, kyllä. Niin siellä oli kyllä sitten lääkintämiehet, jotka hoiti. Samoin siellä niin ruokaa ei saatu 4 päivään, kun muona hevonne kaatui. No mitenkäs luotitteko te niihin lääkintämiehiin? Uskalsiko ne liikkua siellä oikein? Kyllä, kyllä ne oli mahtavia poikia. Minulle jäi oikein hyvä kuva näistä lääkintämiehistä. Se on aikamoinen ammatti. On se, joo, kyllä. En minä millään tavalla kadehtinut niitä poikia. Joo, kyllä.
No, kävitkö koskaan semmoisessa joukkosidonta paikassa? Muuta kuin yksi pieni. Minkälainen, onko sulla mitään muistikuvaa siitä, minkälainen se oli se? Se paikka, niin. Joo, se oli niin äkkiä. Miehän en huomannutkaan, että minä olin haavoittunut ennen niin. Vasta sitten, kun illalla mentiin sinne Korsuumiin, niin päättiin mies minulla tuota, mihin peli kun housu on niin kuin tiukka tuolta. Niin. Se oli siihen sattunut sellainen. Niin. En mie ollut edes huomannut, missä vaiheessa minä silloin siellä sain. Se oli luultavasti siinä vaiheessa Muurilassa, kun tämä minun ryhmänjohtaja ja se toinen kaveri kaatui siinä samassa poterossa, niin. Kun oltiin. Niin. Minulla oli yksi vääpeli, minulla on hyvät muistikuvat niistä. Minulla on yksi vääpeli Jussila JL11. Hän oli se, kun miekivensi lähtee karkuun siitä, kun ne tankit nousi sieltä jäältä siihen ylös penkalle, siihen mun hiekkapenkalle, niin miekivensi lähtee, kun ne huusi kaikkea, että tankit tulee, niin hän sanoi, että pysytään täällä montussa, että ne menee yli, ei tässä ole mitään. Viisas, vanhempi mies, niin oli viisas. Ja... Niin, mutta se JSP, oliko, minkälainen se oli oikein? Teltta. Ja minkälainen miehitys siinä oli? Sitä minä en muista. Minä sain niin äkkiä, kun se katsotti, kun se oli umpeutunut tämä, että sillä ei ollut mitään merkitystä koko sillä minulla. Minä sain semmoisen kuvan vaan, että minä, silloin kun minä tulin, niin hetihän ne veti housut halki vaan tuosta ja katsovat, että ei tässä ole mitään hätää, se sanoi. Ja minä sanoin, että se on varmaan jo kiinni jäätynyt, ettei se ole enää. Oliko tämä ainoa halu? Ainoa, paitsi siitä, että 43 minä olin partioreissulla, niin silloin minulla paleltui kasvot ja siitä minä sain yleisen verenmyrkytyksen. Niin, joudutko silloin sairaalaan? Silloin olin sairaalassa oikein. Minä jouduin silloin sitten siellä, estäin sinne JSP:lle ja sieltä Kotkaa. Kotkaa toivat sitten minut sinne keskussairaalaan. Tai se mikä se oli siellä silloin. Kaupungin sairaalassa ja mäen päällä. Aha, joo. Sinne. Niin. Siellä oli hyvä homma. Oliko se sotasairaala? Se oli sotasairaala. Vai oliko siellä myöskin siviilipotilaita? Ei ollut. Siellä oli vain sotilas. Sotasairaala. Selvä. Siinä oli bensiin ja kyllikseen olivat ne lääkärit. No ne on. Bensiin. Joo, sekin varmaan muistaa. Muistan, että ne kyllikseen. Kova ryppäämään se bensiin. Joo, kyllikseen hän oli, hän muutti Porvooseen. Joo, hän muutti sitten. Ja hänhän oli siitä kuullut, että käveli alasti ja siellä omassa pihalla. No niin, ne lapset hän ja lapset joutui kulkemaan kanssa. Nehän oli samassa koulussa. Ai jaha, no se on sinulle sitten ilman muuta tuttu. No kyllähän ne, sehän oli hyvin tunnettu hahmo siellä. No niin, ja loppujen lopuksi pidetty hahmo. Joo, kyllä. Sillä oli semmoinen tumma vaimo, eikö se ollut oma sukua? Oli, meillä olisi ulkolainen vaimo. Hän oli Bottenhofeja, Viipurin Bottenhofeja. Josta hän oli niitä, minä vaan muistan, että hän oli hyvin tumma. Joo, mutta oliko ne Bottenhofit sitten, mitä... Muualta tulleita. Niin, hyvin tumma hän oli, joo, kyllä minä sen muistan, mutta nehän oli... Nämä tytöt, niin kuin se vanhi, jota minä tunnin parhaita, niin hänhän oli aivan, joka oli Stig Hedlundin kanssa naimisissa. Hän oli aivan vaalea. Mutta tämä rouva oli ihan tumma. Se oli. No sitten tämä kirjoittaminen. Saitko kirjeitä kotiväältä kovasti? Koko aika. Niin. Mulla oli kyllä kirjeenvaihto ja mulla oli laaja kirjeenvaihto. Ja mulla oli hyvin monen kanssa pakettia tullut. Joo, no tuo on hyvin, hyvin mielenkiintoista. Mitä sinä etupäässä kerroit sitten, kun kirjoitit kovasti? No, ei siinä saanut mitään kaikkia kertoakaan. Se oli etupäässä vaan, miten mukavasti menee ja ikävä päässä pitäisi päässä lomalle ja, niin, ja niin. Rakkauden kaipuuta, mitä niin. Kaikki teemme sitä. Oliko sulla semmoinen käsitys, että kirjeet avattiin ja tarkastettiin? Minä sain siitä tietää, kun olin lomalla, että oli määrätyt kirjeet, niin siinä oli se sensuurileima, tai se nauha niin oli, laitettu. Kyllä. Siitä sain tietää, että niitä oli aukastu, mutta ei mulla... Kaikkia ollut. Eiköhän enemmän ollut pistokokeita, en niin. Usko, eihän ne mitenkään voi kaikkea. Ei, se on mahdottomuus, kai se oli se kirjamäärä, mitä siellä oli. Niin.
Kerrot, että sä kirjoitit paljon. Oliko sulle useampia kirjeenvaihtokavereita? Oli. Mulla oli 6-7 tyttöä, millä paitsi sitten, kun menin kihloihin, niin sitten väheni. No oliko ne tuttuja ennestään vai? Ei, no otettu tuolla visi aina tullut joku osoite. Joo, no se pelasi, se on hyvin tuttu. Ai, sulla oli 6-7, no siinähän. Silloin tällä tuli mukavasti paketti. Niinhän se oli, joo. No sitten ensimmäinen paketti kotoa. Saitko kotoa paljon pakettia? Kyllä sain koko aika kotonta silloin, mitä, joko vähemmän tai enemmän. Jos nyt vielä puhutaan talvisodasta, niin eikö se... Talvisodassa ei tullut yhtään pakettia. Niin, mutta eikö se ruokatilanne ollut suhteellisen hyvä silloin? Silloinhan oli ruokaa. Saatiin, kun tummeakin käytiin Viipurissa hakemasta ammuksia tai noita varusteita, niin hevosilla, niin mehän saatiin kaupoista suoraan ostaa tavaraa. Eihän siinä ollut mitään. Joo, kyllä. Ja silloin oli muutenkin oli ruoka ihan toista. Joo, mutta nyt jatkosodassa niin... Teillä 42 oli jo hankala. Se oli kaikkein huonoin vuosi, 42 varmasti. Joo. No sitten just eilen oli puhetta tuolla kanssa, semmoinen Hilkka Myyry kertoi, kuinka ne väsäs niitä paketteja täällä ja postinhoitaja sitten lähetti niitä tuntemattomia paketteja. Mm-hmm. Niin, saitko semmoisia? Minä luulen, että minulle ei kai osunut. Joo. Osuuko mulle yksi kerta vaan sellainen, koska meillä tuli muutenkin paketti ja mehän katsottiin tuntemattomat jäätti yleensä niin. Mieluummin niille, joilla ei ole tullut. Kyllä minä luulen, että ehkä yksi, se oli kai se yksi tyttölapsi, kun tuolta jostain Pohjanmaalta. Se oli kai semmoinen tuntemattoman paketin lähettäjä ensimmäinen, mikä minä sain. Sitten nämä toiset on sellaisia, että kun me oli kirjeenvaihtoa pitänyt ja muuta, niin sitä alkoi tulla niistä. No muistatko se erikoisesti jonkun joulun siellä? No se hyvä puoli, että minä olin, niin talvisodassahan minä olin joulun armeijassa. Minä muistan semmoisen joulun vaan Suomen linnassa. Niin. Se oli mahtava joulu, kun saatiin pöydässä syödä ja oli kinkut ja oli kaikki vielä silloin. Mikähän vuosi? 41. Aha, niin. Se oli vielä hyvä joulu. Niin. Sitten alkoi näin ja sitten minä muistelen, että myös 43 joulun olin kotona, mutta 42 minä olin kai armeijassa. Armeijassa oli yleensä hyvä joulu. Joo, kyllä. Pakettiahan tuli paljon. Pakettia tuli paljon aina ja sitten tuli hyviä paketteja, ettei ollut ainoastaan vaan on omin käsin onne ja naiset käsiin ovat itselle. No, entäs nämä annosviinat? Muistan 42, kun se oli se Mannerheimin, se oli 42. Kesällä, kun hänen ammunnassa. Ei myös saatukaan koskaan mulla viinaa, kun talvisodassa saatiin viinaa sillä viisi, että piti hieroa niin kuin käsiin ja kasvoihin. Niin. Kun lähdettiin ulos, kun oli yli 40 astetta pakkasta. Mutta nekin, nämä vanhemmat pojat, ne huolehti ne itselle ja myös saatiin tenua. Nyt tuokin on tuomittu ihan vääräksi. Ja. Tuokin on tuomittu ihan vääräksi hoidoksi, ei saa panna sitä. Ei saisi panna ollenkaan, sen takia se saksalainen lääkäri sanoi minulle, että lukupaa kasvojen paleltumisesta, kun minun ruvettiin hoitamaan syyhy potilaana. Niin. Ja minulla oli paleltunut kasvot. niin siitähän minä sen myrkytyksen sain. Niin sen sanoi, että hullut pannaan. Viinaa naamaa. Sehän kuivattaa vaan ja sen pitäisi päinvastoin olla rasvaa semmoista, joka suojaisi. Ja muistatko, minkälaiset annokset tuli silloinkin? Se oli viiteen miehen yksi pullo. Yksi pullo, joo. Kyllä. No kyllä minä muistan, että jouluna tuli myöskin. Meille ei tullut. Ne meni luultavasti sitten muihin suihin. No, miten siinä kävi se viinan kanssa? Joitteko jokainen sen? Mä muistaakseni, se oli 42 kesällä. Mä luultavasti jokainen otettiin ne kupit. Ja siis se kenttämukiin laitettiin, kaadettiin ja sitten siihen, niin miekin muistakaa, että minä laitoin sekaa vettä vielä, että minä sain enemmän juota. Niin, et muista semmoista, että olisi kortilla katsottu tai että... Ei, viinoja me ei jaettu. Se oli se, että paitsi ne, jotka
eivät ottaneet ollenkaan, niin ne sitten möivät tai rokasivat. Kaikkea meillä meni muuten voi annokset, sokerit, kaikkihan me katsottiin kortilla silloin, kun oltiin yhdessä. Niin. Mutta miehän oli aika paljon sitten vaan tuohon Hotasen Topin kanssa kahteen siellä asuttiin siellä laivassa. Niin. Ja silloin meillähän oli... Ja vartiovuoroja joskus vaihdettiin viinaan. No niitä tehtiin silloin alkuja paljonkin, että kun pelattiin korttia, niin siinä meni, tuli niitä vartiovuoroja ja meni niitä. Kyllä. Kortit oli hyvin tärkeät. Mitäs täällä? Niin, sitten kun nämä paketit tuli, niin siellä kerrotkin jo, että tuntemattomilta tulleet paketit annettiin niille. Mieluummin sellaisille. Mutta noin kun nyt tuli, niin oliko se niin kuin yhteinen juhla sitten? Kyllä, se yleensä jaettiin ja juotiin ja syötiin porukalla sen. Se oli harvempi, joka siellä olisi tehnyt se, että se olisi pitänyt vaan piilossa. Tietysti oli määrättyjä asioita, mitä ei jaeltu eikä muuta. Kyllä yleensä porukalla nautittiin. Mutta nyt kun sattuuko tämä, nyt kun kauan olit, niin sattuuko sinne? Sattuiko siellä olemaan semmoisia kavereita, jotka eivät olleet niin kuin yhteistoimintahaluisia, jotka pysyvät näin? Kyllä niitä oli meilläkin kaksi muistaakseni, niin. Oli meidän porukoissa. Se, että minä en niin paljon sitten niin kauan, kun me olin Miinanraivassa porukassa, niin siellä me ei päästy näkemään, kun me asuttiin laivassa. Niin. Ja oltiin ja meitä ei ollut kuin Topi ja minä aina kahteen vaan siellä veneessä. Niin. Niin, mutta että sitten kun oltiin maissa tai muissa, niin siinä, että niin. Näkin. Minullahan kävi sillä viisiin näistä viinoista, kun olin kouluttamassa niitä taistelukoulutusta 25 syntyneitä, sillä yksi talvi siellä kirkonmaassa, niin. Siellä patterilla ja niin sitten minä jäin iltaisin tälle meidän porukan luokse, menin juttelemaan ja neuvomaan, mitä ei huomenna tehdä ja muuten. Me tultiin hyviksi kavereiksi näiden nuorten poikien kanssa ja kun me olin itsekin nuori, niin sitten nämä vanhat kessut, jotka kanssa joutuivat sinne koulutukseen niin, tai kouluttajaksi, niin nämä huusivat riehu kuin hullut sitten, kun ne pääsivät vähän huutamaan siellä niin pitkästä aikaa. Niin. Sitten kun tuli viinojen jako, niin kun ne oli semmoinen tapa, että nosti aina sitten, kun koulutus meni ohi, niin nosti hommas sitten viinapullot kouluttajalle. Että jokainen ryhmä tai tuommoinen joukkue sai sitten niin oman viinapullon kerättyä sieltä tälle kouluttajalle. Niin minä sain 4 pulloa. Oho. Ja 3 kaveria ei saanut ollenkaan. Ne oli, tai toisetkin, kun ne oli aina kuuntelemassa, kun minä neuvoin, mitä seuraavan päin teette, että pärjäätte hyvin. Ja ne kesut taas, niin ne ei ollenkaan käynyt neuvomassa poikiin näiden. Minä pääsin niin hyvin kirjoihin niiden poikien meidän kunnioittikin. Ja siitähän minä vasta haukkumiset sain sitten näistä kessoista tietysti. Kun minä annoin sitten, kun minä en ollut niin hanakka juomaan, niin minä annoin sitten niille pullon sieltä. No, oliko siellä jotain semmoisia oikein erikoisia tyyppejä, jotka olisi erottunut porukasta? Siellä oli pari. Toinen oli sellainen, yksi oli sellainen kova kommunistityyppi, joka koko aika puhui. Se oli, niin kuin minä olisin sanonut, että se oli tämä meidän, mikä tämä oli tämä hyvä näyttelijä siellä, Lahtinen vai mikä se oli, tuntemattomassa. Niin se oli sellainen, että se kinasain koko aika. Mutta sitten siellä oli mainiota yksi Schneider, se on saksalainen nimi ja sen kanssa oli meillä kovat väittelyt, kun me silloin vielä 43kin uskottiin, että ei Saksa vielä häviä. Mutta sitten 43 syksyllähän uskottiin jo. Niin se kinaisi jo koko aika silloin 42-43 meidän kanssa, että Saksa saa turpiin. Vaikka se oli itse saksalainen, se oli oikein ihan varma siitä, että ja ihan oikeassa on. No oliko semmoisia esimerkiksi uskovaisia? No uskovaisia, siellä ei ollut muistaakseni kun kaksikos meillä oli sellaiset, jotka kuuluu uskoon. Niin. Mutta sitten oli näitä tippajuoppoja. No niin, niitä oli. Niitä oli paljon. Ja meillä on vielä paljon näitä merillä olleita, kun miinanraivausporukkaa oli. Niin niiden joukossa olikin aika lailla näitä, jotka niin muun muassa meidänkin porukasta kuoli muistaakseni kaksikos. Niitä kuoli ihan näihin myrkyihin, kun ne niitä tippuja.
No tämmöinen viihdytystoiminta, oliko teillä, hoidettiinko se niin kuin oman porukan sisällä vai kävikö siellä? Ei, kun me oltiin miinanraivausporukoissa, niin me oltiin melkein aina joku porukka komennuksille. Meillä hyvin harvoin osui, kai kaksi kertaa miekään pääsin vaan tämmöiseen yleiseenkin viihdytyshommaan, että oltiin katsomassa. Ei meillä paljon minulle osunut. Me oltiin melkein aina reissussa. Me oltiin tämä Malminrapu 5-5 ja me oli 6-1 kippari, niin me oltiin tuota melkein aina jossain keikalla. Vallella sanoi, että hän laittaa meidät, kun hän ei noihin kaikkiin luota. Ne ei tee sitä. Ne pinnailee siellä. Mehän tehtiin sellaisiakin reissuja, että ajattelee ilman saattoita, ilman muuta, niin lähdettiin täältä Kirkonmaasta ja Tytärsaareenkin saakka mentiin sinne jolleen komennukselle. Ja kahteen kaupunksutettaa tai miehistö päällä 6 miestä. Ai se, miten se oli mahdollista? Niin, kun oli tuommoisia erikoiskeikkoja, missä ei tullut useampaa paattia mukaan, niin me oltiin lähteä sinne purkamaan, tai niin kuin se paras keikko oli se, että siellä oli suomalainen messarmitti tehnyt pakkolaskun sinne lähellä rantaa ja se oli 5 metrin syvyydessä, niin me raivattiin se kohta esille, että pystyvät nostamaan sitten. Joo. Sitten vasta tuli pukkio. Se oli silloin täällä Kotkassa päin. Niin. Se tuli sitten sinne ja se piti vintturilla nostaa se ja se rikkoi sen vielä sitten siinä. Liikutteko te sitten myöskin päiväsaikaa vai ne? Joo, päiväsaika usein. Ai se oli niin rauhallista kuitenkin se. No se oli sellaista, että silloin oli niin voimakas se saksalaisten vahva. Niin, aivan. Se oli niin vahvaa siihen aikaan. Että... Niin, no kaatuuko sinulta joku lähiomainen? Minulta kaatuu velipekka. Niin, milloin se tapahtuu? 3 minuuttia ennen raukaa talvisodassa. Ai, miltä sinusta tuntui? Kun... Se oli kova paikka. Minä olin vielä etsimässä sen ruumiin Haminasta sieltä kaatuneiden varastosta sieltä, kun niitä laitettiin. Minä löysin sen sieltä. Millä tavalla sait tiedon siitä? Minä epäiltiin, kun ei tullut mitään tietoja, tuli aseleppuja tai rauhoja tuolta. Sitten minä ruvettiin ottaa selvää. Sitten minä sain jostain tuppurassa, oli Tuppurassa, tai hän kaatui siellä Vilaniemessä. Joo. Niin minä sain tietää edeltä Tuppuran pojalta, että hän tykkäsi, että se kaatuu. Että se sai granaatin taakse. No millä tavalla se tuli sitten kotiin, esimerkiksi hänen äidilleen se tieto? No minä vein sen. Ai sinä vein sen? Se oli vielä niin, että kun minä tulin sitten siviiliä, menin viemään sitä sinne kotiin, sitä tietoa samalla. Minä olin ollut ostanut hänellä alusvaatteet ja muut tuommoista, että kun se oli alahti siinä puulaatikossa, niin minä niin tykkäsin, että sille pitää ne. Ja sitten kun minä olin viemässä kotiin sitä tietoa, tulin, niin samana iltana tuli pappi kertomaan sinne, että tuomaan viestiä. Mutta sittenhän minun äitini tiesi jo. Missä hänet haudattiin? Lappeenrantaan. Olitko siellä? Olin. Minä ja mun isäni, oikea isäni, hänen isä myöskin. Ja sitten yksi majuri Halbeck, me 3 oltiin siellä haudalla. No mitä muuta muistat näistä hautajaisista? Oliko siellä? Se oli mahtava. Ne oli ne suurhautajaiset, jos muistat 40 keväällä, kun huhtikuussa. Ai niin. Se on se suursiunaus, missä... Aivan. No oliko sen jälkeen sitten omaisilla joku... tilaisuus vai? Ei, äitini oli saanut just sitten tästä uudesta avioliitosta saanut lapsen, hän sai pojan tilalle, sitten hänellä meni se siihen ja mun vanhempi sisko oli sairaalassa, se ei päässyt sinne ja nuorempi sisko oli äidin kanssa ja sitten ja minä sitten meillä ei ollut myös täällä 3 Pekka oltiin siellä haudalla ja käytiin juomassa kahvit ja sitten lähdettiin. Muistatko sinä yhtään niitä hautajaisseremonioita, mitä siellä tuli? No siinä oli, minä en muista kuinka monta 10 pappia niitä oli, kun ne kulki eri rivit aina, ne pappit siunat. Nehän oli piilotettu ne arkut jo. Kuinka monta niitä oli suurin piirtein, onko sinulla käsitystä?
Oliko se 800 vai? Se oli valtava määrä. Aivan, joo. Se oli se yhteissiunaus, kun oli. Ja mulla oli vielä tämä laivaston suosikuntapuku, kun mulla oli se päälle ja se oli kauhean kuuma päivä. Että se oli sarkapuku, niin se oli tietää, että se oli hirveä, kun asu pitää. Niin, näistä sankariauto, niistä on, me tässä nyt yritetään myöskin vähän kysellä näitä sankarihautoja. Niistä on hyvin, hyvin vähän kirjoitettua tietoa. Ne on tietysti ollut erilaiset eri paikoissa. Mutta onhan tämä varmasti ollut semmoinen suuri. Se oli Suomen suurin hautiety. Niin. Ei siinä kai mitään. Joo, mutta tuo sitten, että hänet siirrettiin Lappeenrantaan. Joo. Viipuriin, joo. Ja justiin 44 keväällä ennen kuin silloin siirrettiin vasta. Niin, oliko tuomiokirkko silloin pystyssä? Niin. Ei, sehän meni. Siinä oli rauniot. Kyllä, kyllä. Ja nyt sitten siellä on se muistomerkki. Siellä on se muistomerkki vaan, mutta sitten hän on kyllä Lappeenrannalla siinä pitkässä kivessä. Siinä hänet on mainittu, missä on ne kaatuneet, jotka on jäänyt sinne. Aivan, aivan. Ja sitten hänellä on myöskin se muistotaulu tuolta Suomen linnassa, niin siellä Meristakoulun aulassa siellä on. Niin. Oliko hänkin sitten meri? Hän oli kantamaljet. Ai niin. Hän 20-vuotiaana kaatui. Joo, joo. Hän oli mennyt, hän suuttu, kun rautatielle meni töihin ja piti vuoden olla alokkaan siellä eikä saanut palkkaa, sitten kun tuli vuosi täyteen, niin sitten ei otettukaan töihin enää. No miltä tuntui, kun tuli tieto sodan loppumisesta? Missä olit muuten silloin? Missäs? Niin, talvisodan. Ei kun tämä neljä. Toisen sodan. Me olin täällä Kotkassa. Me olin merikomppaniassa. Me oli sellaisena heittomiehenä pantiaan. Heitettiin kippariksi, niin. Milloin niissä tarvittiin tilapäistä. Millä tavalla se tieto tuli sinne sitten? Kuulitko radiosta vai ilmoitettu? Se oli kai radiossa, kun minä kuulin. Minä vannomaan sitä kohtaa ollenkaan nyt mitään. Oliko teille ennen kerrottu sitten, että ne rauhanneuvottelut oli käynnissä? Sehän asettu jo sillä viisi, että sehän tuli se hyökkäysvaihehän loppui silloin jo heinäkuussa. Tavallaan siis se, mehän oltiin vaan niin kuin päivystettiin, niin sanotaan sitä hommaa. Mulla ei ole yhtään kuvaa, missä mie sen sain tietää, että tulee tää. Vasta marraskuussahan mie pääsi siviiliinkin. Niin, marraskuun 22. päivä tässä. Mutta kun meille kerrottiin ainakin, että rauhanneuvottelut on käynnissä, mutta se ensimmäinen ehdotus, se hylättiin. Ja siellä kerrottiin kyllä ihan myöskin kaikille sotilaillekin, että minkälainen se tilanne oli ja miksi tämmöisiä ehtoja ei voida hyväksyä. Mutta oliko teillä sama tämmöinen? Minulla ei ollut, koska minä luulen, että minä olen ollut jollain taas komennuksen. Niin. Luulen, että minä olen ollut taas semmoisen, että kun minä olin näitä, jotka joutuivat ottaa. Miehän olin ammuspromuja viemässä someriin ja miehän olin viemässä tuonne Helsinkiin niitä palautettavia yksityisiä veneitä aina silloin tällöin. Ja mulla oli semmoisia keikkoja koko ajan, se loppuaika. Ja sittenhän me joudun vielä muistaakseni tämä merikomppaniassa, niin minä muistelen, oliko minä varusvarastohoitajanakin vähän aikaa ennen kuin minä siviiliin pääsin. No, mitä ajattelit silloin, kun sait tiedon, että nyt tämä sota loppui, siis silloin 44? No silloin, kun minä olen sen saanut sitten, niin minä kyllä täytyy sanoa, että katkerahas oli. Sehän ei ollut millään tavalla mukavaa kuultavaa, kun kuulin, että taas menee ja menee kaikkia. Niin, toistamiseen. Toistamiseen menee. Ja kun tiesin, mitä minä vanhempi, kun me oltiin just saatu sinne Karisalmille se iso huvilla valmiiksi laitettu talvikuntoon ja meillä oli siellä odottamassa ihanteelliset olot, niin kaikkihan se oli. Ei se missään tapauksessa ollut juhlimisen aihe. No ei varmaan.
kun vielä karjalaisena itse on, niin sen niin tietää. No huomasitko sinä siinä, että suhtauduttiin niin kuin eri tavalla, että karjalaiset otti sen tietysti raskaan? Totta kai, siinä määrätyt ihmiset. Minullahan on talvisodasta jo niin ikävä kokemus, kun menin sinne kotiin ja silloin, niin siellä sitten, kun äitini itki, kun kerroin sitten velipekan kaatumisesta ja muusta, sitten kun ne oli kuunnellut sitä, mitä rauhan ehdot oli, niin siinä oli se talon emäntä sanonut, että hitto sitkä, että tehän saatte, sen teillä annettiin lupa mennä takaisin. Miksi ette mene takaisin? No minä kun kuulin tästä sitten, niin miehän meni ja sanoi, että perkele, minä käyn vaikka varastamassa tuolta, mutta minä annan sinulle rahat, et lähde sinne. Sitten hän tiedät. Joo. Ne oli oikein vihanne silloin. Joo. No sitten yleensä ne rauhan ehdot, niin keskusteltiinko niistä näin porukan keskuudessa? Minulla ei ole mitään kuvaa siitä meidän rauhan tulosta siellä armeijassa nyt. Mä en tiedä missä mä oon ollut silloin. Mä oon ollut jossain nyt sitten semmoisessa komennuksessa, että mä en oo päässyt niinku porukkaan. Niin. Koska mulla ei ole mitään kuvaa siitä. No mut sitten siviilissä kun tapasit. No siviilissä, no meillä oli syytäkin, kun juteltiin, sit hän oli katsoin niitä entisiä asiakavereita, jotka sitten oli mennyt heti Valpoon ja noihin, että ne saisi rähinäremmin yrittivät kärryttää meitäkin sitten siinä, niin mehän annettiin turpiin suomeksi sanottuna. Siellä hakattiin vähän niitä kavereita, jotka oli sitten paukutti poskeen, koska meitä hän otti ilman muuta vihaksi. Sitten vielä meillä oli vielä vaikeuksia, kun minäkin asuin sillä Suomenlinnassa, että kun siellä on se venäläisten laivastomiehet tulivat sinne ja siinä oli se lankkusilta, kun mentiin kaivopuistoon, niin me uitettiin niitä venäläisiä siellä aina työkseen, että me ei annettu tietä. Piti olla jästikkä pääkatos, kun on nuori ja hullu. No, mutta alistuiko, onko sinulla sellainen käsitys, että karjalaiset, nyt viipurilaiset, että kun alistuivatko he tähän? Kyllä ne alistui, ei ne voinut mitään. Niin, ei voinut mitään. Ei voinut, olosuhteethan niin oli pakolliset, ei sille voitu mitään. Mutta jonkinlaista katkeruutta. Katkera, se oli monelle hyvin katkera, ja etenkin mitä vanhempi oli, sen suurempi katkeruus se oli. Niin. Nuoret ei niinkään sitä käsittänyt sillä viisiin. Kyllä se oli paha paikka. No missä luovutit varusteet sitten? Ja Helsingissä. Se oli siellä Lapinlahden kadulla. No, oliko se helpotus, kun sai jättää ne armeijan? Se oli maailman paras asia sitten. Ja sitten se suuri pankkitili, kun tuli sieltä, niin se kesti 2 iltaa. Muistatko, paljonko sai sitten? Oliko se 700... Kotiuttamisrahaa, se taisi olla. Joo, tämä vähän yli 700 markkaa. Joo, se taisi olla se. Joo, jotain semmoista se oli se raha. Se ei ollut mikään iso. Mutta... No entäs vaatteet? No nehän tuli se mantteli ja sitten tai se asetakki ilman poletteja ja ei vyötä ja mitä siinä oli, housut jäi ja... Joo. Ja saappaat taisi tulla mukaan. Joo, kyllä. Joo, ne tuli. Ne poletit vaan hän otettiin. Ja poletit leikattiin pois, joo. No käytitkö niitä? En. Kyllä mulla oli siviilivaatteet. Ai sulla oli siellä? Minulla oli siellä velipekan pukuja, mitä oli jäänyt ja muut, niin ne niistä minä panin heti vaatteet päälle. Sitten viikko ryypättiin ja sitten lähdettiin töihin. Ai sinulla oli siis siviilivaatteita? Mulla oli siviilivaatteet siinä. Mulla oli niitä sen verran jäänyt, että minä sain itselleen. Mulla oli, niin se oli se velipekan kesäpuku. Sen minä laitoin silloin, sen minä muistan. Vaikka se oli marraskuuta jo silloin, kun mikä kesäpukuaika on ollut, mutta kun se oli siviilipuku, niin se oli siviilipuku. Niin, no.
No sinulla ei ollut mitään vaikeuksia sitten työn saannissa. Minulla oli työpaikka. Niin. Minä olin saanut koko sota-ajan niin puoli palkkaa. Ai, no se. No sittenhän sulla oli vähän. Minulla oli aina, kun me tuli lomalle, niin minulla oli aina kivat rahat käyttöön siellä joo, sitten. Joo. Mikä Selmen työpaikka sitten oli? Minulla on matkaravinto-oys, minä olin se varastohoitaja. Jaa, niin. Ai, no sehän oli hyvä. Se oli hyvä paikka. Hyvä komennus. Ja vielä oli niin hullua, että tämä Jussila, joka oli meillä tuommoinen kamreerina siinä matkaravinnossa, niin hän oli J11 miehiä kanssa. Se oli taloudessa ollut mun kanssa samassa paikassa siellä muurissa. No mitenkäs kun nyt muistaa, että miesporukassa kun oltiin kauan aikaa, niin se kielenkäyttöhän oli vähän erilaista kuin täällä siviilielimässä. Se on selvä. Oliko mitään vaikeuksia niin siinä vaihtamisessa vai tuppasiko tulemaan vielä niitä? Joo, kyllähän niitä tuli, mutta kyllä minä olin niin kovan koulutuksen saanut kakara kotona, että kyllähän minä varoin kylässä ja vieraissa ollessa, ettei se puhe päässyt siihen menemään. Ja sitten kun mulla on tuollainen työpaikka, missä piti varoa puhumista, ettei rumaa kieltä käyttänyt, niin se jäi kyllä aika hyvin pois. Siellä armeijassa se oli kyllä selvää se teksti. Sitten siellä oli eräs ilmiö, oli se, että se huomattiin, että politiikkaa ei pitänyt ruveta puhumaan. Se kyllä katkaistiin, koska siitä syntyi aina väittely. Se oli sellainen. Mieluummin joku sanoi, että kun viimeis lomalla, niin sitten tiesi, että nyt tulee parempaa juttuja, ja siitä alettiin juttua. Eikö se muuten ollut merkillistä se, että eihän siellä rintamalla yleensä puhuttu politiikkaa? Ei, siellä hyvin vähän. Siellä joku yksilö voi olla sen, joka koitti aina joskus kepille jäätä, että voiko, mutta yleensä siellä niin kuin tyrmättiin se. Se käännyttiin paljon mieluummin tosiaan naisiin. Se oli niin helppo ja yksinkertaisesti. Mutta mistä se johtuu, että sitten heti siviilissä niin se politiikka se tuntuu? Se alkoi oikein kuohumaan. Minusta tuntuu kyllä, että se oli kyllä osittain jo valmisteltua. Minä luulen kanssa, että se on sitä tehty sen takia, että kun se oli niin selvää koko aika. Joo, niin oli kyllä. Niin, no sitten täällä puhutaan näistä rintamamiestiloista ja tonteista. Sinullahan ei sitten ollut tämmöisiä appulumia. Ei. No, mutta sitten tämä toverihenki, säilyykö se jollakin tavalla? Oliko semmoisia sota-aikaisia kavereita, joita jouduttiin niin kuin auttamaan myöhemmin jollakin tavalla? Tai piditteko yhteyttä entisiin kanssa? Yhteyttä pidettiin. No. Minullakin oli määrätyt kaverit, joiden kanssa pidettiin pitkään ja jopa sillä viisiin, että minulle tuli jopa niistä entisistä asekavereista, niin tuli esimiehiä tai muita, että ne oli niin kuin, että löytyi vielä aina sitten. Joo. Tämä Topihan oli mulle yksi niitä pitkiä asekavereita, joita tuli sille. Ja samaten minulla oli tämä Heikki Jalo, hän oli Leninkin tehtaan omistaja ja minä olin hänellä myyntimiehenä sitten 60-luvun alussa ja kaikkea tuommoista. Kyllä siellä paljon yhteyttä piettiin. No, missä mielessä oikeastaan kokoonnuttiin? Muisteltiinko vanhoja vai oliko se vaan tämmöinen jonkinlainen? Se oli vaan tämmöistä. Meilläkin oli sellainen, että meiltä kertoi sitten 4-5 kaveria aina silloin tällöin otettiin yhteyttä, että mennään istumaan taas ja turisemaan ja petti hauskaa, muisteltiin menneet ja sitten ei kukaan oikeastaan muistellut niitä ikäviä asioita. Joo, niinhän se tahtoo. Joo. Yleensä vaan löydettiin oli paljon parempaa aihetta kuin se. Joo. No sitten vielä, olihan sota-aikana, vaikka oli paljon tekemistä, niin oli siellä paljon vapaatakin aikaa. No. Mitä sinä harrastit silloin? Urheilu. Mutta ei mitään puhdetöitä, eikö semmoista? Ei, minulla ei ole taitoa siihen. Niin. Minä olin taas, että minä tykkäsin uimisesta ja minä olin uimari ja minä olin uintikilpailuissa mukana. Ja samoin sitten minä harrastin myöskin kenttäurheilua, mitään muuta. Se minulla pystyi, mutta silloinhan se oli, kun olin laivastossa, niin siellä on hyvin vähän mahdollisuus harrastaa niin. Näitä.
Sitten korttia pelattiin, se oli suuri harrastus. Pelasitteko rahasta oikein? No rahasta, isosta pelattiin. Isostako rahasta? No en minä koskaan isosta, mutta eihän se ole paljon iso ollut. No niin, niin. Minkälaisia urheilusaavutuksia, onko sulla jotain muista? Me ollaan toisen luokan urheilumerkki on Arneesteja. Niin. 1500 metriä oli se. Mikä sulla oli niin se paras aika muista? 4.17. No sehän on aika hyvä se. No 4.17 oli jo. Mie kyllä melkein puoli minuuttia häviäisin. Ai jaa. Joo, mie sen suoritin ja mie suoritinkin sen. Samaten mulla oli, mullahan olisi ollut ammunnassa, niin mie ja se oli vaan niin huono tuuri, että Vänrikki, joka siellä oli meidän niin kuin vetämässä siellä, niin se ei tykännyt, kun minä sain 41 syksyllä minulle tuli ilmoitus, pitää mennä Helsinkiin IS-komppanian toimistoon sinne. Ja no, meillä oli silloin just ammunnat ja minä sanoin, että minä tulen sitten ampumaan. Ja kun minä tulen pois, että kun minun pitää, minun komennus tulee sinne, niin sanoin, että sieltä lähde minne. Ja minä sanoin, että minä lähden, koska se on jotain siellä nyt on asiaa, koska eihän nyt muuten anna puhelinmääräyksiä, niin että me meni sinne, niin minä sain toisen luokan vapauden mitalin. Siitä kun me olin silloin keväällä, alkukesässä siellä desanttijäissä Sipossa, ja me olin ainoa, kun tapoin niitä desanttia siellä. Niin tämä ei tykännyt hyvää tämä Vänski siitä, että minä sain. Mulla on talvisodasta lätkiä, ja nyt tuli vielä täältäkin sitten, niin katsoa, että se ei antanut mun ammua. Sä et vois muita kunniamerkkejä sota-aikana? Ei, minä sain vain kaksi vapauden mitalia sitten, nää muistun mitään. Niin. Täällä on paljon ihmisiä, niin kuin Kuoppalan Sulo, en minä tiedä, onko se mitään mitalia saanut ja sen tunnollisempaa miestä ei niin, ole. Ei, kato, se on, minä sanoin kanssa, että siellä niin, no meillä oli sama esimerkki. Me mentiin kaappaamaan Virranannikolta tuommoinen kaljas, joka on salakuljentuvalukkaisesti tehty. Siellä oli kaikki kuuntelulaitteet, että siellä oli siellä pohjalla ja siellä oli isot radioasemat, siellä oli kaikki. Me mentiin ja kaapattiin se siellä, mutta ne lähti karkuun siinä sumussa ne miehistö siitä. Niin. Ja sitten kun me oltiin se kaapattu ja saatu se aika ja tultu pois siellä, niin sitten tuli tämä Kustaan miekka se Hina ja hakemaan meidät hinauksella pois sieltä, niin. Kun me ei tiedetty varmaan, onko se kone kunnossa tai ei. Ja tultiin niin. Näiden kesken jättiin sitten kunniamerkki. Joo. Ja samaten ammus proomu kerran jäljittävä sieltä senkin me meni, oltiin, me oli siinä vapaaehtoinen taas mukana. Ei meistä kysyttykään mitään, me ei oltu mitään, mutta ne hakipuolet ne oli sitten, niille jättiin sitten. Niin sen takia me niin menetettiin se makukin koko kunniamerkkeihin, että siellä niin eri paikassa eri tavalla jaettiin niitä. Joo. Toisissa paikoissa niin ihan arvo. Kunniamerkki. Niin, että katsottiin, että nyt sille porukalle pitäisi antaa niin ja niin monta. Niin. Aivan, joo. Kyllä. Eikö se ollut aika hullua? No oli. Niin, siellä sai turpiin. Niin, minä sain esimieheltä turpiin, kun piti kertoa, mitä siellä tapahtui, kun oltiin ottamassa niitä kaatuneita siinä välistä. Ei tullutkaan sanoja suusta. Tässä sitten hän liipas poskeli ja sanotaan turpiin, mutta veti kuitenkin niin, että pille tuli veet silmiin ja laukesin, niin sitten vasta pystyin kertomaan, että siellä oli ollut venäläinen kanssa yksi kaatunut. Ja jotenkin väärää henkilöä kiinni ja se oli kielossa vielä siinä. Mutta ei se kyllä mitään kanssa tehnyt enää se, kun se siinä kiinni se. Kuolikohan kuitenkin? Se kuoli siihen kyllä. Se oli jo niin kauan ollut siinä pakkasessa. Niin. Tämä oli se eräs niitä 16-keräisen kokemuksia, mitä voi sanoa, että tuntuu. Kyllähän se oli oppikoulu se. No sitten vielä jatkosodan aikana.
mitä erikoista muistuu mieleen? Siellä loppujen lopuksi niin vähän muistelin niitä sellaisia tärkeitä asioita, jos ajatellaan sota-ajasta. Niin. Siitä melkein jää paremminkin mieleen. No, ehkä paras tarina on se, että kun minä 43 tammikuun 6. päivä jouduttiin menemään Someriin, eli silloin Vinnanraivajan kipparina siinä, niin oli niin kauhea myrsky, että me päästiin justiin sinne Someriin, ja kun piti lähteä pois, niin me ilmoitettiin, että ei voi lähetä, että on liian kova. Ja se ilmoitti siellä säähavaintoasema vaan, että se on 5 buforia. Ja 5 buforin tuulella piti vielä totella. Niin. Mutta kun me katseltiin niitä aaltoja, kun ne oli 12-15 metriä korkeita, ettei tuo oikein voi olla 5 buforia. Niin, mutta ei kun oli, niin ei auttanut muu kuin lähettiin. Ja jouduttiin ajamaan, kun päästiin siihen ulos lähtemään niin kuin tänne maihin päin tulemaan, niin huomattiin, että ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin lähteä aaltojen mukaan. Ei mitään mahdollisuutta vetää kumman kappaleelle sivulle. Ja niin me teimme sen, että lähdettiin ja me ajattiin, kuka tietää niistä vesistä, niin siinä on Limpun kari. Limppu-niminen kari siinä vähän matkaa Someristo rannalta. Me jouduttiin menemään senkin yli, eikä edes tiedetty, oltiin menty yli. Vesi oli noussut niin paljon ja korkea laulu, että mentiin yli, ettei tiedetty. Ja sitten päästiin Mustaan maahan ja Mustassa maassa sitten oli tuota. Ja siellä tuli lumipyry vielä sitten kaiken muun lisäksi. Ja sitten tuota, päästiin Mustaan maahan, niin siellä meille lyötiin komennuspaperit kohdalla, että nyt 4 vuorokaudeksi kotiin. Se oli niin hurja reissu, että tämä minun konemieheni, joka on vanha merimies oli, niin sanoi, että hän ei ole läsää sellaisessa. Yli 12 buforia ollut tuuli koko ajan. Ja tuommoinen 10 metrinen rauta-alus, niin voi arvata, mitä se on ollut. Niin. Se oli eräs niitä hurjimpia kokemuksia, mitä minä tunsin. No niin, sinä olet 16-vuotias talvisodassa ja sitten kun pääsit siviiliin, olit 20 täyttänyt. Juuri. Joo, olin täyttänyt jo 20. Osasitko silloin missään vaiheessa ajatella, että vuonna 2000 istut ja kerrot näistä? Ei, sitä ei ollut minkäänlaista kuvitelmaa, että olisi voinut, ja eikä niin voinut käsittääkään, että voisi saada elää vielä niin, tänä ikäisenä. Niin. Kun muutenkin oli se, että yleensä 65-68-vuotiaana alettiin keikahtella ukko kuin ukko. Niin. Kyllä minun täytyy sanoa, että se olisi kyllä ollut niin utopinen ajattelutapa, että istuu täällä ja kertoo. No nyt kun katselet taaksepäin, ja jos me jätämme nyt pois laskusta ne kaikki onnettomuudet, mitä sota tuo tullessaan, niin nämä kokemukset, antaisitko pois ne? En yhtä. Minä sanon, että minun pitää kiittää vain elämästä. Minä olen saanut elää mahtavan elämän. Kokemuksia on ollut. Niin. On nähty nälkää ja on ollut vaikeuksia. On ollut ihanaa aikaa ja äveriästä tunnetta. Kyllä minun täytyy sanoa, että kyllä minä olen kiittunut, että minä olen saanut elää. Myöskin tämä. Ai sinulla on sama juttu. Joo. Ja kyllä minä sanon, että ne, jotka eivät ymmärrä, mitä kaikkea tuo on antanut meille, niin ne eivät voi myöskään itse tietää sitä. Niin. No, minusta tämä oli ihan hyvä.